voisitte ruveta kaikki laittamaan kännykät kiinni, koska meidän sairaan tekniikka menee pikkusen sekaisin siitä, jos jollekin tulee jotain rautasta kiinnittää siellä. Eli kännykät kokonaan pois päältä. Äänettävälle ei riitä. No niin, onko kaikille? Eli tervetuloa tänne Palokan lukion vuoden 2005 ABI-musikaalin, joka teille esittää lukion... lukion musiikin viitoskurssi. Ja kiitoksia, että olet saapunut tänne näinkin runsaslukuisena. Toivottavasti nautitte esityksestä. Ja tänään meidän musiikista huolehtii housebändi The Darkness, kuten näette. No niin, teistä ei ilmeisesti lähti tätä energiaa, selvää. Elikkä kiitoksia. Seuraavaksi alkaa So 90s. Ei kukaan seurannut teitä? Ei, Taavi epäili, kun mä lähdin tunneton. Kyllä se sit päästi lähtee. No hyvä, kun mekin lintsataan tunneton tämän Spicerin kokouksen takia. Ja sitten? Me ollaan täysikäisiä. Niin, kyllä Palokan lukiossa haittaa. Meidänkin iskan piti tässä soittaa koululle, että meidän pikku Essa on kuumeessa. Joku 2 tunnin takia, se siitä täysikäisyydestä siitä. Niin. No mutta ensitöikseen voisin ilmoittaa julistaa Palokan Yksikön Spice Girls-fanaatikkojen kokouksen numero 387 avatuksi. Ja Esa kertoo päivän ohjelmasta. Elikkä, ensinnäkin voisitte vetää niistä teidän pivuista, penkkipivuista, kattokaa. Noin, niin pysytte siellä vähän alempana. Ja hei, me neuvotaan teille ruukijoille meidän salainen jengitervehdys. Kattokaa silmään tarkasti. Girl power! No niin, näyttäkää pystyyn. Näin. Sitten näin. Ei! Kerro sä, Tero, onko Sä teet näin. Pitäis tehdä näin. Muutenhan joo komia tyyliä. Näin. Näin ja... Ihan hyvä, tulkaa istumaan paikalle, mennään. Seuraavaksi pojat Spice Girls kuvien vaihteluun! Viidettä! Todellakin! Mitäs nää kuvat? Kato miten vähissä pukeissa on. Joo. Voitte sen tähän. Jos ja vain jos annat vielä tuon. Okkaan, no saat senkin. Joo, vaihdetaan. Tässähän näitä on kato lajiteltu. Helsingin keikka se oli niin ihana. Mä ihmisen etuudessa koko se. Se oli ihan paras, kyllä. Siinä kun ne teki enkoreita, niin se mä pyörryin siihen. Ai niin, pääs unohtaa, että ei puhuta mielellään siitä, kun Esalle kävi köppeilystä. Mitä? No se oli monta päivää niinku jonottanut siinä teltassa sen lippuun ees, että sais lippuun sinne keikalle. Sehän sai ja permanto paikan, mutta sitten pari päivää ennen sitä keikkaa se pikkuveli söi sen kateen. Se murti miehen mielen. Kyllä sä ehkä vielä joskus pääsit. No miten mukaan? Tää on lopettanut ja kaikkea. No, mutta kun ei sitä tiedä, mekin ollaan niinku fan club henkeä ja veren, jos me vaikka vedotaan, niin he saadaan ne palaamaan lavoille. Ei sitä koskaan tiedä. Miettikää, jos meillä olisi jotain supervoimia. Sen alla. Se on ihan kunkku. Ai jaa. Mä haluaisin olla paljon komeampia, coolimpia. Mä vetäisin ne Spicerit mun luo mun vietysvoimia avulla. Joo. Sitten kun tuo Spice Magnetti olisi houkutellut meidän lähelle, niin mä vaan ottaisin niistä kiinni. Mä olisin maailman vahvin supersankari ja mä vaan kantoisin ne lavalle tämän keikkaa. Mä haluaisin niinku, on se keikka, niin hoitaa niinku sen tekniikan puolet. Jos jotain menee rikki, niin mä fiksaan. Se on niin kauhean näppä. Joo, ja mä voisin olla kaikista fiksuin, mutta meillä tulee mitään ongelmia vaan, niin mä ratkaisen ne ja me päästään aina eteenpäin. Se ois kyllä upeeta. Nyt paljon se kello on. Mun pitää nyt mennä. Kaunottari ja Nörtin päätösjakso tulee tänne. Ei, hyvä sanoit! Joli, tän kokouksen päättyneeksi. Pojat, kahdita unia Spicerin! Samoin. Moikka! Joy can bring this, I swear. Last time
you will be there. Oh, won't you sing it with me? We're doing it together, you will see what a friendship is for. And if you can walk these ways, and then I guess I have to show you the door. There is no need to say you love me. It would be better left unsaid. I'm needing you and give you all the joy and rejoice, I swear. Yes, I swear. And all that I want is a promise be there. Yeah, I want you. Näinpä ihanaa unta taas. Yllättäen Spicerista. Mitä ihmettä mulla on tapahtunut? Rintakarvat. Hieno nahkarauha. Täytyy mennä katsoa peilistä. Upea tukka. Mitä ihme musta on tullut? Musta on tullut ritaari S. Täytyy mennä kertoa heti pojille. Kosti! Terve! Terve! Mitä sulla? Hei, huomaatko mitä mulla on tapahtunut? Sä kyllä näytät vähän erilaiselta. Ei mä nyt kyllä heti keksi. Kato, rintakarvat, upea tukka. Musta on tullut ritaari S. Wow! Niinpä onkin. Eipä siistiä, mutta arvaa mitä. Kun heräsin aamulla, oli kasvanut hirveä takatukka. Wow! Sitten meni aamupalalle, söi siinä muroja ja sitten yhtäkkiä tippui hampaat suusta. Sitten huomasin, että mä en näe mitään, kun mulla oli silmälasit päässä. Otin ne pois. Yhtäkkiä aivot vaan virtas hirveästi tietoa ja mä ymmärsin kaiken. Tai siis tuli niinku sellaisia teknisiä ajatuksia mieleen. Ajattelin niistä fotoni siirtimen niistä laseista. Musta on tullut MacGyver. Ihmeellistä. Mistä tää oikein johtuu? Hei, mutta muistat sä, tätähän me eilen toivottiin sillä Spice Girls -fanatiikkojen Kokouksessa. Aivan, mut missä ne Tero ja Esa sitten on? En tiedä. Das Sportschat Lexiko bietet Zurich auf mehrere Millionen Wörter auf das Panzer Joyce English Browser und Niederlandes. Viva la California!